Make, kuka meidän lokeja katsoo? Eight Speaks Pizza. Ja passoon enemmänkin löytyy, kun se pärinä sais näkyvät löytyy. Koira ei oo liian kuuli turva vöi, saman rikkaan studiossa töi. Hei! Jos et mun tyyli tajuu, se minä. Ostin sinulle kukkasia. Skibidi dap dap dap, yes. Dipidi dapudu dip dip. Vittu, mulla hajoaa pää. Kuvaat sä mua? Kuvaat sä? Mitä Make ostimme Rismasta? Ostimme... Monistako Jalagos ja tänään meillä on testissä Pepsi Max. Ja Pepsi Max Caffeine Free. Ja tätä ei tosiaan lasketa parteihin. Mitä muuta ostimme? Ostimme golfmailasetti. Miksi vedät käteen täällä? Tämä tapahtui juuri. Mikä se on tapahtunut? Runkkaus. Maanjäristys! Auttakaa! Sä vaan. Joo. Hei. Hei! Olemme saanut tietoomme, että Emilia katsoo näitä videoita. Kerro lisää, Make. Statistiikan mukaan et ole tilannut kanavaamme. Hopi tilaamaan. Niinpä. Tilausta sassiin. Tai muuten käy huonosti. Teemme rakkaallesi pahoja juttuja. Niin. Saunaa lauteitten päällä. Tai jossain siellä. Kyllä. Ostitko sä sen bodybuilderin sitten? Juu. Kummasta sä puhut? Että kummasta? Kun mä näytän sille 2. Mä muistin vaan sen. Juu, ei mä löysin toisen. Sillä oli vitun iso tissi. Oho. Mm. Kai se oli joku... Millainen se oli? Se oli joku mies. Okei. Olisiko se toi Timo ollut? Joo, tunnet säkin Timon? Siis Timo Hytönen. Siis joo, Timo Hytönen. Joo. Vittu mä näin kerran YouTube-videossa sen tissit. Screenshotti tähän. Melkoiset morkulat. Kyllä niitä purist. Joo. Meillä ei ollut Maken kanssa rahaa minigolfiin, niin joudumme tulimme nyt sitten budjetilla tän Prisman setin kanssa tähän Nurtsille pelaamaan minigolfia. Joo. No niin, lyö Make. Ensimmäinen lyönti. Praktise. Joo. Okei, se meni vähän ohitse. Pausata sille. Hole in one. Mitä? Niin. Make on aika hyvä tässä golfissa. Nyt on Tomin vuoro lyödä. Upsis.
Ja tytöt. Se meni... Ja kaikki muut. Kato Make. Se on tosi lähellä nyt, kuvaa lähempää. Katso. Niin, näin. Oikeaoppinen asento. Tässä on tää kohta, tähän sen pitää osua sen pallon. Niin, no en tiedä siitä sitten. Kaljuuntuminen. Tomi! Ja löit meidän lipun. Mitäkkiä sinne koloo? Mitä vittua? Foto. Jipi. Yes. Monellako meni reikään? 2 meni. Hyvä Tomi. Apua. Tuolla on kans joku lokki. Golfer. Eli pelasimme golfia Makeen kanssa. Ensimmäinen kierros meni minulle, koska sain enemmän lyöntäjä. Hyvä Tomi. Yes. Olemme Maken kanssa Änkkeripuistossa. Täällä on trickshot meneillään. Tomi on ylhäällä lyömässä tämän liukumäen. Kannustakaa Tomille. No niin. Ja aivan saatanasti ohi. Minä olen tämän paikan kuningas. Tehkääpä paremmin. Tiedätkö mitä Make katoi aamulla? No, Palomies Samia. joo. Siinä ne meni tangossa. Joo. Ja sitten kun käytiin Hanskan kanssa Crystal Show Clubissa, niin sielläkin oli tanko. Joo. Oh! Joo. Ai. Possu. Kumpi? Joo. Ah. Miksi olet tullut tänne tapaamaan 13-vuotiaita tyttöjä? En minä tiedä. Ne pelaa mukaan Robloxia. Okei, mitä sä täällä tanssit? Ajumissa! Älä! Ajumissa! Ala sieltä! Tähän Make yrittää lyödä nyt palloa. Make on siellä ja sit se menee tosta tunnelista noin. Ja tuonne suoraan, eikö niin? Molari. Kyllä. Ampu tulloo nyt. Joo. Lastikko! Teknisiä ongelmia. Joo. Make! Saatanan tyhmää. Hei! Ota koppi, Make. Hyvä koppi, Make. Ampu tulloo! Mitä sä, Make? Äänen pallon perään. Se koira. Noniin. Ai! Okei, mitä vittu? Minä ratsastan pollareita karkuun. Poliiseja karkuun äkkiä, Tomi. Tomi, ne tulee. Missä ne tulee? Ei vittu, minä kaadu. Joo! Keula!
Keula ja yläpörsä ja... Mikä Angry-pörssi tuo on? Huora! Make, sun lippis on jäänyt tänne. Lintujen kuningas Make. Nyt teemme maailman ennätystä. Tomi lyö tuon golfpallon maaliin tuonne toiselle laiturille. Siellä. Sinne lyödään. Kyllä, saa suorittaa. Joo. No! Kuvaatko sinä? En mä mitään. Tomi sai hole in onein. Joo, näit sä ton Make? Joo! Näit sä? Joo! Se meni suoraan sinne. Se meni. Oi, oi. Oi saatana. Mä löin sua rangassa. Tapaa sut! Kattokaa! Tomi löi niin kovaa, että tää maila katkes. Anteeksi, Make. Et saa ikinä anteeksi. Mä oon se. Mitä sinä teet, Tomi? Tomi, Saatana, ei! Älä tee sitä, Tomi. Saatana, Markus. Miksi sinä tapaat minut? Sinä kiusaat minua aina. Vitun luuseri. Katoppa Make. Tässä on mun kulli. Tässä on sun kulli. Kato. Paljon lyhyempi. Mut sä oot vitun tyhmä. Mitä? Mä luulen, että me vitsailtiin, mutta sit sä kiusaat mua oikeesti. Lopetanko tän klipin? Kuvasit sitä? Häh? En. Make! Vittu huora. Älä lyö. Rebelverksin retkipaku löydettiin Espoossa. Repelverks. Rebelverks! Mielenkiintoista. Aatulle terveisiä. Moi Aatu. Moi Aatu.